Eli tervehdys vaan munkin puolesta. Mä oon Järvelän Elina ja mä työskentelen toiminnanohjaajana Suomen nuorisoseuralla ja nuorisoseurassa Hämeessä. Ja tää oli oikeastaan, Leena sanoi, että hän oppii joka päivä jotain uutta, niin mun mielestä tää oli ihan loistava semmonen opintomatka mun omaan työkenttään, eli mun tehtäviin kuuluu tukea ja auttaa meidän paikallisyhdistyksiä, eli nuorisoseuroja on Hämeen alueella 65, ja mä kerron vähän kohta lisää, mikä tää Hämeen alue, mitä se kattaa. Se on pikkusen laajempi kuin Pirkanmaa, niin tää oli kyllä semmonen niinku uudenlainen tutustuminen siihen työkenttään, että mitä kaikkea me tehdään ja mitä hienoa siellä on, vaikka toki sen tiesin, mutta tää oli semmoinen uudenlainen näkökulma siihen. Ja mun otsikko Puutalkoita, purpuria ja pukusuunnittelua viittaa nuorisoseuroihin toiminnan muotoihin. Talkooperinne on meillä hyvin vahvana. Sitten purpuri. Kuinka moni tietää, mikä on purpuri? Aika hyvin. No niin, on valikoitunut yleisö, että se viittaa kansantanssia, on siis kansantanssisikermä, erityisesti Länsi-Suomessa tanssittu. Ja pukusuunnittelu sitten tänne teatterin maailmaan. Okei, nyt me voidaan mennä eteenpäin. Ihan sananen historiasta. Suomen nuorisoseurat on käynnistynyt nuorten kansanliikkeenä 1881, eli pitkät perinteet. Ja erityisesti lukutaidon ja kirjastolaitoksen kehittäjänä ollut merkittävä. Ja toiminnan alkumuotoja on ollut lukutuvat ja kansanjuhlat sekä teatteri ja liikunta, tanssi myöskin, eli ihan sieltä liikkeestä lähtien. Ja sitten myöhemmin vasta ollaan liittouduttu, eli tullut tämmöinen Suomen nuorisoliitto ja myöhemmin sitten Suomen nuorisoseurojen liitto. Ja vielä 2012 muutettiin muotoon Suomen nuorisoseurat. Eli tämä on tämä kattojärjestö, jossa työskentelen, vaikka mun työpiste sijaitseekin täällä Tampereella. Sitten voi laittaa sen seuraavaksi. Ja nuorisoseuran toimintaa on kaupungeissa ja maalla. Ja sitä on nuorisoseuran taloissa ja ilman nuorisoseuran taloa. Että meille varmaan on jokaiselle tuttu, siellä maaseudulla seisoo niitä isoja kylätaloja, komeita, jotka on osa tehty talkoovoimin. Ja niin siihen liittyy paljon semmoistakin talkooperinnettä. Ja järjestön pääpaino on nykyään kulttuurisessa nuorisotyössä, mutta meillä on hyvin valtaosa on tämmöistä ylisukupolvista tekemistä, eli kaikenikäiset harrastaa yhdessä ihan yhdessä sieltä. Onko tämä jo perinne ilmaisu vauvasta vaariin? näin meillä seuroissa. Ja meillä on erikäisiä toimijoita ja alle 29-vuotiaita on jäsenistöstä puolet ja neljäsosa alle 16-vuotiaita. 40 000 nuorisoseuralaista noin ja viikoittain 20 000 harrastajaa. Yhteensä on 700 nuorisoseuraa ja 600 nuorisoseuran taloa. Niin, sitten päästään tähän Hämeen osioon. Eli Hämekattaa Pirkanmaan ja sen lisäksi pikkusen tuonne Kanta-Hämeen puolelle Tammela, Jokioinen, Forssa kuuluu mun tonttiini. Se tarkoittaa siis, että koordinoin näiden kuntien nuorisoseuratoimintaa ja tapaan paikallisseuroja ja autan ja tuen heidän harrastustoiminnassaan, vaikka voin naurattaa tämä auttaminen ja tukeminen, että kun on hirveän sillä tavalla itseohjautuvia ja on hirveän dynaamisia, niin sitten se kuulostaa aina siltä, kun hirveän paljon pitäisi pitää pystyssä, mutta se ei missään nimessä ole näin, vaan että hirveän monimuotoista toimintaa on nuorisoseurassa ja siihen te pääsette kohta luomaan katsauksen, kun tästä historiasta päästään sinne toiminnan puolelle. Ja jokaisessa Pirkanmaan kunnassa toki ei ole nuorisoseuraa, eli Hämeessä on 65 paikallisseuraa ja laskeskelee, että Pirkanmaalla on semmoinen 52, eli pääosin on kuitenkin tässä Pirkanmaan alueella, ja 45 on nuorisoseuran talo. Sitten päästään ihan tähän elävän kulttuuriperinnön asiaan, eli niin kuin sanoin, niin tämä oli semmoinen tutkimusmatka mulle, että mitä me tästä näkökulmasta, että mitä se nuorisoseuratoiminta on elävässä kulttuuriperinnössä, elävässä perinnössä. Ja siihen tulokseen tulin, että elävä kulttuuriperintö voi nuorisoseuroissa hyvin. Eli semmoinen kyläperinne, kokoontumiskulttuuri,
niin se elää hyvin vahvasti näillä seurojen taloilla ja se niin kuin seuratoiminnassa, yhdistystoiminnassa visuaalisena perinteenä siirtyy uudelta johtokunnalta toiselta, uusilta vapaaehtoisilta toisille ja tehdään hyvin niin kuin monimuotoisesti tämä perinne siirtyy. Että se on vähän semmoisen niin kuin yläperinteen kehto, voisi näin sanoa. Joo, voidaan sitten eteenpäin. Ja täältä mainittiin jo paljon näitä meidän pääharrastusaloja, jotka on kaikki kuuluu tähän elävän perinnön aloihin, eli ihan suoraan tuolta äskenkin Leena mainitsi tämän tanssin ja teatterin ja sirkuksen. Eli meillä tehdään hyvin monipuolista tanssia, mutta nuorisoseurat varmasti tunnetaan kansantanssista pääosin, ja sitä todella meillä onkin paljon. Ja Hämeen alueelta, niin kuin sanoin, niin niistä noin 60 seurasta, mitä on, niin 10 tehdään teatteria pääpainoisesti, 10 tanssia pääpainoisesti. Ja sitten on semmoisia seuroja, missä tehdään molempia tai vähän kaikkea, eli on hyvin semmoisia niin monipuolisen toiminnan areenoita, mutta että nämä on selvästi meillä nämä niin kuin johtavimmat pääharrastusalat. Ja sen lisäksi uutena nousevana on sirkus. Hämeen ja Pirkanmaan alueella ei ole varsinaisesti semmoisia niin kuin pelkästään sirkusseuroja, mutta nuorisoseurojen alla toimii 2 nuorisosirkusta. Ja sitten Pirkanmaalla on enemmän tämmöistä vauvavanhempi sirkustoimintaa, eli elää kyllä sillä tavalla niin kuin noissa lastenkulttuurin puolella. Sitten voidaan katsoa kuvia. Se tulee sieltä itsekseen vähän vaihtuu. Eli tässä on oli lasten tanssirallista kuvia ja sitten on viimeisin on tanssimaniasta. Ei taida olla ihan viimeisimmästä tai ei olekaan. Ja nämä on mä työskentelen tosiaan itse nuorisoseurat Hämeessä, mutta mun toimiston kanssa sijaitsee Suomen nuorisoseurojen tapahtumatoimisto, eli Pispola Sottiisi, joka on varmaan monelle tamperelaiselle tuttu ainakin tästä omasta nimikkotapahtumastansa. Eli ensi vuonna tosiaan, mistä Leena mainitsikin, on kansanmusiikki ja kansanmusiikki kaikilla mausteilla, niin ensi vuonna, kun joka niin kuin parillinen vuosi järjestetään Pispalan Sottiisi, niin se ensi vuonna tulee taas. Pian on tulossa juhlavuosi 2020, niin Pispalan Sottiisi ja vietetään 50. kerran. Tämä perinnehän on lähtöisin tosiaan sieltä, että Pispalasta lähdettiin tanssimaan Sottiisin tanssia ja sitten kulki tänne kulkueena tänne, tai paritanssina tänne keskustaan. Ja se on sitten jäänyt, ymmärtääkseni tämä kulkueen, tai siis onkin jäänyt tämä kulkueen muutamme tapahtumassa pois, mutta muuten sitten tämä kansantanssitapahtuma elää hyvin voimakkaan. Ja tämä kuva on siitä hyvä, että meille tulee varmaan kaikille mieleen vähän yleistä, mutta uskoisin, että kansantanssista on hyvin tämmöiset perinteiset asiat, virtarauhat, raitahameet, mutta kansantanssi on siitä mainio kulttuurimuoto, että se niin kuin koko ajan on sen oman perinteensä kanssa, että se perinne elää siinä hyvin vahvasti siinä tanssissa, mutta se koko ajan muuttaa muotoansa ja niin kuin elää ajassa myös, että jatkuvasti kehittyvä kulttuurin muoto. Sitten voidaan katsoa lisää. Kova puhuu, että meidän pitää kohta kiirettä. Sitten on teatteria. Voidaan se vielä kertoa, niin sieltä lähtee ehkä kuvia tulemaan. Eli meillä on paljon nuorisoteatteria, eli tässä on muutama kuva, on Kalkkareiden kulttuurikeikassa, joka on joka kolmas vuosi Hämeessä järjestettävä tapahtuma. Ja smurfit, jotka siellä äkkiä vähän pilahti taustalla, ja tässä päällimmäisellä on ranttikuume-tapahtuma, joka järjestetään Satakunnan ja Hämeen nuorisoseurojen yhteistyönä joka vuosi, niin nuorisoteatteri. Teatterihan liittyy myös aika paljon tämmöistä perinnettä, että niin kuin kesäteatterikulttuuri on varmaan Suomessa hyvin tämmöinen hyvin myös perinteinen muoto, että meille kaikille tulee siitä tietyt mielikuvat mieleen. Ja nämä tukioilla näytelmät ja tämän tyyppiset, niin se on varmaan myös semmoista osa jokaista kesäteatteria, tai osa jokaista kesää tällainen teatteriperin. Ja sitten on tietysti tämä sirkus, ja siellä on kanssa muutama kuva nuorisosirkuksesta. Muuta harrastustoimintaa ja säännöllistä toimintaa, joka liittyy kulttuuriperintöön, meillä on kerhot, leirit, mustaria ja sitten on ihan liikunnallista toimintaa, eli sählyt, lentopallo. Ja sitten iloksen huomasi, että siellä digikulttuuriperinnössä on tämä play-mölkky. Nuorisoseurat järjestää vuosittain muun muassa mölkyn MM-kilpailut. Meitä Pirkanmaalla valitettavasti olla, mutta että mölkky on meillä myös yksi tämmöinen toiminnan perinteikäs muoto.
voi laittaa eteenpäin taas. Ja siellä tulee muutama kuva. Tässä on Luovalava lapsille leiritoiminnassa. Ja viimeinen kuva on lentopallosta. Tämä on tuolta Pitkäjärven nuorisoseurasta, missä on hirveän perinteikäs semmoinen. Laitapa vaan seuraava dia, niin mä pääsen siitä aasintilla. No, nyt olikin muistin, että tulee eri dian tänne ollenkaan. Niin Pitkäjärven nuorisoseurassa on hirveän perinteikäs tämmöinen kokoontumiskulttuuri, mistä kuullaan vähän jälkeenpäin tai myöhemmin, jossa he niin kokoontuu joka torstai tekemään erilaisia asioita nuorisoseuran talolla ja pelaamaan uimakouluihin. Lapset sanovat mulle muun muassa, että suurin osa kylän lapsista on oppinut näissä kylätapaamisissa torstai-iltaisin uimaan, koska heillä on tapana siellä kokoontua seuran talolle torstaisin ja kehittää kaikenlaista mukavaa toimintaa kylälle. Ja yksi niistä muun muassa on nämä lentopallon pelaamiset ja kisat ja uimakoulut. Sitten juhlaperinteet varmasti tulee monelle mieleen, kun miettii perinteisiä suomalaisia häitä, niin ne tulee mieleen nuorisoseurantalot. Jos on katsonut satuhäitä, niin siellä ainakin aina vilahtaa ne koivut niissä nuorisoseurantalojen pielissä. Se on varmaan semmoinen niin kuin hyvin perinteikäs, mikä liitetään nuorisoseurantaloon, suomalaiset häät. Ja sitten muita juhlaperinteitä on iltamat. Järjestetään tämmöisiä ohjelmallisia kylätilaisuuksia, samoin kuin hirvipeijaiset, eli jota järjestettiin hirveen kaadon jälkeen, niin koko kylä kokoontuu juhliin, ja näitähän ihan siis järjestetään edelleen. Toki varmasti perinne on jonkin verran muuttunut hirvipeijaiset vuosien aikana, mutta yhä edelleen on suosittu kyläjuhla. Sen lisäksi on juhannusjuhlia. Mainitsin äsken sen Pitkäjärven nuorisoseuran tuolta Orivedeltä, niin esimerkiksi vuosittain ne kokoontuu lipunnostoon juhannuksena kaikki yhdessä. Ja sitten tiedän, että nuorisoseura myös pidetään yllä kokkoperinnettä, eli tämmöinen jo monta kertaa mainittu kokoontumisen kulttuuri myös aina juhlina niin on nuorisoseurojen ydintä. Ja sen lisäksi jouluihat ja pikkujoulut kuuluu ihan tähän nuorisoseuran juhlaperinteeseen. Sitten taas pari kuvaa on sieltä saapuu, eli siellä on niitä kai sitten on juhannusta ja siellä nostaa lippua salkoon. Ja sitten tämä viimeinen, jotenkin muista niin ihanan klassinen, tämä näkyy nuorisoseuran hirret ja sitten tämmöinen, jos ja kun varmasti moni on nuorisoseuran talolla käynyt, niin siellä usein kuuluu, että siellä on tämä stage, missä sitten näkyy nämä hirret ja sitten tietysti tämmöistä perinteistä joulun kuoroa siellä sitten esitetään. Voidaan taas kiittää. Ja niin jo moneen kertaan mainittu kokoontumiskulttuuri elää vahvana, eli juhlat ja talkoot, otsikossakin mainittu puutalkoot, järjestetään siivoustalkoita ja myös että osa nuorisoseuran taloista, jotka on aika merkittävän kokoisia, niin ne on tehty ihan siis vapaaehtoistyönä talkoovoimin. Jukolan seuran talo, siellä on äsken mainitsin Orivedellä, niin 100 vuotta sitten niin täysin tehty talkootöinä, eikä ole ainoa nuorisoseura, joka tiedän, että on tehty yhdessä. Sen lisäksi on tämmöisiä yhdistystoimintaan liittyviä perinteitä, kun jokaiseen nuorisoseuraahan toki kuuluu johtokunta. Ja suomalaiset ollaan aikamoista kahvinjuonnin kansaa, niin en tiedä, onko yhdessäkään johtokunnan kokouksessa vierailu, missä kahvia ei olisi tarjottu. Eli se on myös semmoinen perinne mun mielestä, mikä kulkee niin kuin vuosittain, tai että se on hirveän niin kuin sisäänrakennettu. Ja se oli muista niin kuin aika lystikäs hetki huomata, että niin aivan totta, että myös tällaista niin kuin ruokakulttuuria ylläpidetään siellä, että kahvia ja pullaa joka kerta. Sen lisäksi on lavatansseja ja muita säännöllisiä kokoontumisia, joilla tarkoitan just vaikka tätä Pitkäjärven nuorisoseuran tapaa joka torstai kerääntyä sinne ilman varsinaista agendaa tai sillä tavalla, mitä tapahtuu, mutta aina jotain tapahtuu. Ja sen lisäksi on tapahtumia, joihin nyt päästään seuraavaksi näihin muutamiin tapahtumiin, eli voidaan mennä. Siellä kuvia taas tulossa. Joo, siellä on lavatansseja ja sieltä yksi kuva saapuu. Jeps, eli siellä on näistä uimakoulut ja sitten tosiaan tämä Pitkäjärven nuorisoseuran kokoontumiskulttuuri on synnyttänyt myös tämmöisen luistelurataperinteen, että joka talvi jäädyttää siinä tämän rannan, niin siellä sitten koko kylä pääsee nauttimaan retkiluistelusta ja jääkiekkopeleistä talvisin, jos vaan tietysti on sellainen talvi, että se järvi jää. Sitten voidaan sieltä varmaan nyt ne tapahtumat lähtee liikenteeseen. Hyvä. Eli wikiluettelossa mainittiinkin parikin näitä meidän, mitä mä tuun esittelemään nyt.
on nuorisoseuran tapahtuma, eli Ritvalan nelkäjuhla. Ja se järjestetään kerran vuodessa Valkeakoskella, Ritvalan kylässä. Ritvalan kylä on muuten nyt tämän vuoden Pirkanmaan vuoden kylä, eli on hyvin tämmöinen dynaaminen. Ja tämä kylä, tai siis tämä Ritvalan helkajuhla on muun muassa yksi semmoinen iso ponnistus, mitä melkein koko kylä tekee yhdessä. Ja tämä on Suomen vanhin kansanperinnön juhla, ja muun muassa oli onnistunut luultaa tänä kesänä, että ja oli valinnut tämmöisen 1000-vuotinen helkajuhla onnittelee 100-vuotiaasta Suomea. Ja se aika paljon kertoo siitä, että aika pitkät perinteet heillä on. Ja mulla on mukana tämmöinen, sain sieltä Ritvalasta tämmöisen kauniissa joukossa 100 vuotta nykymuotoista Ritvalan helkajuhlaa teos, minkä mä voisin nyt laittaa vielä kiertää, jos sitä vaikka haluatte katsastaa, niin siitä on sitten vaan tästä vaatimattomasta 10 vuodesta niin heillä tehty tämmöinen teos. Ja sen perinteen ydin on tämmöinen Kalevala mittaista helkavirsiä laulava kylän teillä ristimuotoisen reitin kulkeva niitojen kulku. Mun piti ihan luntata tää, että mä luulisin, että menee oikein. Ja se on tämmöinen, että kulkue muodostuu niin, että siinä on siis todella nuoria neitoja. Ja he järjestäytyy siten, että iän ja koon ja kokemuksen mukaan, kuinka monta kertaa on ollut näissä helkajuhlissa, niin sitä edemmäs pääsee siinä kulkuessa. Ja sitten on nämä pienimmät, jotka sitten tulevat siellä hännän huippuna. Ja he laulaa helkavirsiä sitten. Ja kuten mainitsin, tämä tehdään niin kuin koko kylän voimin. Ja perinne elää hyvin paljon sillä tavalla, että joku edellisestä helkajuhlasta päästään, niin aletaan suunnittelemaan seuraavaa ja mitä kaikkea se ensi vuosi pitää tullessa. Kulkujen lisäksi on siis paljon esiintyjiä ja yleensä kyläläisiä tai sitten on vierailevia. Ja tämä on tämmöinen kansanmusiikin, kansalliskukujen ja kansantanssin juhlaa, tämä Ritvalan helkajuhla. Sitten voidaan katsoa pari kuvaa. Eli siinä on tästä helkajuhlan kärjestä tai näitä vanhimpia, kokeneimpia. Ja sitten siellä on yksi nuori neiti päässyt myös keulille ja sitten voi katsoa pari kuvaa vielä tulee eteenpäin. Niin täällä sitten näkyy tätä huippua eli kaikkein nuorimmaisia siellä sitten mukaan. Ja viime vuonna pystytettiin tämmöinen tulevaisuuden kuusi. Se on kuulemma heti kesällä vähän perhakoitui siitä, vaikka onkin semmoinen pieni tuossa, että kokoonnutaan loppuun yhteen kietoon ja laulamaan sitten tämän Ritvalan nuorisoseuran pihaa, joka näkyy siellä taustalla. Sitten voidaan kiinni. Narvan markkinat myös mainittiin. Ja, mutta jos tässä kohtaa paukutellaan henskeleitä, että mä olen niin ylpeä, kun mä olen tuolta Vesilahdesta kotoisin. Ja tuskin tässä seisoisin, ellei olisi Vesilahdessa nuorisoseuraa. Eli olen 6-vuotiaana ollut itse ensimmäistä kertaa siellä teatterin lavalla ja sitä myöten sitten tähän kulttuuripuolelle haksahdin. Niin nyt on mainittu niin monta kertaa vesilahtelainen ryijyperinne ja Narvan torvisoitetuita ja Narvan markkinat ja nämä kaikki Vesilahdesta ja toki Narva on Vesilahden kylä, mutta ylpeänä saan tässä näitä asioita esitellä, että Vesilahti on tämmöistä elämänperinnön kuntaa ja aluetta. Mutta tosiaan Narvan kylä on Vesilahden toiminut markkinapaikkana 1700-luvulta ja toki Narvan markkinat ei ole niin pitkään ollut sillä nimikkeellä, mutta markkinapaikkana se on elänyt suullisena perinteenä. 1950-luvulla on vielä puhuttu tästä markkinapaikkana toimimisesta ja sitten 65 nämä ensimmäiset Narvan markkinat virallisesti tällä nimellä sitten käynnistettiin ja pidettiin ensimmäisen kerran ja näitä ylläpitää Narvan tähtinuorisoseura. Ja markkinoita pidetään 5 vuoden välein ja tämä on tämmöinen iso kyläjuhla, että vaikka siellä on pääasiassa markkinamyynti, niin sitten ollut myös paljon tämmöistä oheistoimintaa. Siellä on historiallinen kulkue, markkinatansseja, työnäytöksiä ja bändejä ja muuta esiintyjiä. Ja sitten ihan niin kuin semmoisena niin kuin moniaistillisena tunnelmanluojana toimii tämä Tervo Hauta, josta on myöhemmin muutama kuva. Eli aivan valtavan kokoinen Tervo Hauta, joka palaa siellä ja sen koko markkinoiden ajan. Ja siellä on koko ajan semmoinen niin kuin tervan tuoksu ilmassa, niin se on aika semmoinen niin kuin mainio kokemus myös se. Ja sitten tietysti nähdä se ihan valtava tervahaus. Siinä on kohta myöhemmin muutama kuva. Voit vaan klikata eteenpäin. Eli tässä näkyy ihan tätä markkinatunnelmaa. Eli ihan on myyjiä ja kaikki on pukeutunut tuolla tavalla niin kuin vanhan aikaisiin asuihin. Laitetaan eteenpäin. Sittenkin voidaan vielä.
tässä on esimerkiksi se tervahaudan kokoaminen, eli sekin tehdään ihan tällainen perinteikkäästi, tai siis itse kootaan, ja tämä osaaminen löytyy tuolla Narvan kylällä, niin elää sitten, että aina uusille kerrotaan, että miten tämä tapahtuu, ja se pystytetään. Laitetaan seuraava kuva. Tässä näkyy vähän sitä palamista ja polttoa, eli tervahauta sitten koko tuon markkinoiden ajan, niin tuottaa tervaa, jota sitten myydään myös siellä. Ja tässä on pari kuvaa historiallisista kulkueista. Hyvä. Ja sitten viimeinen esimerkki, joka on Siitavan sikomaraton, joka on mun mielestä lystikäs vähän uudempi perinne, joka on tuolta Orivedeltä tämmöinen leikkimielinen niin sanottu urheilutapahtuma, mutta ennemmin mun mielestä semmoinen kyläkulttuurin edustaja ja semmoinen tämmöisen yhteisöllisen hauskan kokoontumisen. Eli noin puoli maratoni, 22,4 kilometriä, niin juostaan tai vaikka kävellään tai saa sen myös pyöräillä tai oikeastaan ihan miten vaan kulkien, niin on aivan ok. Et sen voi mennä niin kuin tuolla lukee, että reitin saa kiertää myös polkupyöräkoppilla Evaskorin ritakalla. Ja tarkoitus on vaan se, että se yhdessä kierretään ja samaan aikaan on tämmöinen niin yhteisöllinen kokemus. Lapsille on samaan aikaan vähän lyhyempi possumaratonia. Loppuilta loppuu sitten siihen, että heillä on sauna ja ruokatarjoilua, tämmöinen illan musiikki esiintyjä. Ja vähän tämmöistä niin sanottua nuorempaa perinnettä, mutta silti tämmöinen kylältä itse noussut tapahtuma, joka on, edustaa sitten tämä Oriveden Siitavan kyläkulttuuri. Siitäkin on muutama kuva, jos vaikka. Eli tässä on tästä lähtötilanteesta näkyy tämä 100-vuotias talkoilla juuri kulma siinä näkyy se. 100-vuotias talo, joka on rakennettu talkoon voima. Tai sekin painettu, paino vaan eteenpäin, niin mennään sitten. No. Ja loppuu tämmöinen, pohdin sitä elämän kulttuuriperinnön vaalimista, niin jossain nuorisoseuroissa, esimerkiksi just siellä Narvassa ja sitten täällä Ritvalan kylässä, niin tehdään ihan selvästi semmoista niin kuin kulttuuriperinnön vaalimista, että tavallaan tekee sitä aika tietoisesti, että tämä elää, jatkuu ja kasvaa ja voi hyvin. Mutta kaikissa nuorisoseuroissa ei ehkä sitä niin kuin tiedosteta vielä, mitä kaikkea niin tässä tehdään. Mutta joka tapauksessa niin se elävä perintö voi nuorisoseuroissa hirveän hyvin, että juuri sen kyläperinteen vuoksi ja sen, että se siirtyy aina niin kuin seuraavilta tekijöiltä toisille. Lieviä uhkakuvia tässä on ehkä se, että vapaaehtoistoiminnan muodot on vähän muuttunut jonkinlaisessa murroksessa. Ihmiset ei enää lähde sillä tavalla, että enää työpäivän jälkeen alkaa rakentaa kylätaloa tuonne keskelle maaseutua. Se sillä tavalla se on muuttunut, mutta siltihän samalla tavalla, vaikka meillä on sosiaalinen media, missä me kokoonnutaan, niin on ihmisillä edelleen niin kuin tarve kokoontua, vaikka se ei ehkä enää tapahdu siellä seurantaloon. Ja perinteet elää kaikenikäisissä nuorisoseuralaisissa ja niitä halutaan vaalia. Eli jos joku asia on tehty ennen, niin se halutaan tehdä myös seuraavana vuonna. Sitten voi laittaa seuraavaksi. Tämäkin on viimeinen. Eli kiitos mun puolestani.